perseelemmoista rulianssia ja sinä pihistä täällä. Istu perseellä sen 10 miljoonan päällä, jonka minä tarvitsen. Saatana! Apua, apua! Saa tankkelit ajaa tankilla läpi portti! No eihän teillä ole virkalakkiakaan, tuolla ne vanha haturäjä! No eihän tuo kummosempi etelässä! Jumalauta, mies! Operaatio Leena ja Ville. Okei, boss. Älä ammu, Nestor, älä! Se on minä, Sever! Hottu, hattu. Niin kuka? Sever Suhonen, etkö sinä tunne? Voi perkele. No nyt se Suhonen on lähtenyt helvettiin. No Nestorhan se siinä ihan elimielävänä ja entistä komeempana. Minä luulin, että nimismies on tulossa, mutta tuha sisse. No kato perkele. No voi sun saatana. Ai sinä tunnet Nestor. No Nestorhan keitteli minulle aikoinaan pontikkaa. Nyt se minulla on oma tehas Espanjassa. No menkää nyt siitä jo. Kiitoksia johtaja. La minkälaisia miehiä. Minun et kyllä näppiä sulta, vaikka ootti iso mies. Sos. Ja nyt sinä viettämät sinun lulla helvettiin!